Huomaatko usein, että olo on ärtynyt ja pinna on kireellä? Ehkä nukut huonosti, voi olla vaikea keskittyä ja olla läsnä, kun mieli pomppii tehtävästä ja ajatuksesta toiseen, ja olo on jännittynyt, on vaikea rentoutua, ehkä särkee niskaa tai päätä tai puret hampaita yhteen. Nämä kaikki on merkkejä siitä, että hermosto on ylivireystilassa, ja silloin on tärkeää löytää keinoja rauhoittaa hermostoa. Mä olen Mirkka ja olen tehnyt eron ylikierroksista verkkokurssin, jotta sä oppisit rauhoittamaan sun hermostoa, vapautumaan ylivireydestä ja löytämään rennompaa ja tasapainoisempaa oloa. Hetkellinen ylivireys on ihan normaalia ja joskus se on se eteenpäin vievä voima, joka saa sut pitämään vaikka esityksen töissä tai löytämään sopivan tehon liikuntasuoritukseen, mutta haasteita alkaa syntyä silloin, jos se tila pitkittyy, meidän hermosto ei saa hellittää sen ylivireyden jälkeen, ei tule riittävää palautumista ja silloin on ihan luonnollista, että on vaikea päästää irti siitä tekemisestä. On vaikea rauhoittaa mieltä, kun kaikki tekemättömät työt ja muut asiat pyörii mielessä. On vaikea rentoutua, kun keho käy niin ylikierroksilla. Ja ennen pitkää uhkana on väsyminen ja uupuminen. Tällä kurssilla sä opit keinot, kuinka sä voit rauhoittaa sun hermostoa. Opit rentouttamaan kehoa ja rauhoittamaan mieltä. Sen lisäksi sä palautat luottamusta sun kehoon ja mieleen, jolloin sä saat sellaista pidempiaikaista apua myös sun hermostolle. Sä oot lämpimästi tervetullut mukaan.